Ai se kuvaa jo. Mennään sitten asiaan. Taksiala muuttuu monessakin suhteessa. En ota kantaa kaikkiin pienempi, mutta se, että kun ruvettiin sanomaan, että tilaa taksiin, niin rekka tulee pihaa hakemaan. Hieman epäilen, että näin tulisi käymään. Joo, kuorma-autolla saa harjoittaa taksiliikennettä nyt tämän uuden lain mukaan. Mutta se, että mikä se kuorma-auto on, se tuntuu olevan nyt hieman ongelmallinen. Itse asiassa tässä laissa ei puhuta linja-autosta mitään, joka oli minulle yllätys. Olisi nyt annettu lupa hoitaa sitä taksiliikennettä linja-autollakin. Olisi päästy siitäkin sitten. No ehkä se tulee jossain vaiheessa. Tai sitten nyt. Siellä nyt sitten, jos nyt käytetään näitä ajokortista tuttuja kirjaimia A-sta E-hen, Aarnesta Eemeliin, niin lain mukaan se B on ajoneuvo, jonka kokonaismassa on enintään 3500 kiloa ja se on tarkoitettu ja suunniteltu kuljettamaan kuljettajan lisäksi enintään 8 henkilöä. Mun täytyy nyt oikein luntata, ettei tule sanottua mitä sattuu. Eli siis enintään 3500 kiloa kokonaismassalta oleva ajoneuvo, jossa on enintään 8 matkustajalle tila. Se on B-luokan ajoneuvo, siis ajokortissa olevan kirjan mukaan. Mikä sitten on se C-luokka? Paljon puhuttu kuorma-auto. No se on mikä tahansa ajoneuvo, joka ei kuulu D1 eikä D-luokkaan, jonka kokonaismassa on yli 3500 kiloa ja joka on suunniteltu ja rakennettu suunniteltu ja valmistettu kuljettamaan enintään 8 henkilöä kuljettajan lisäksi. Kuorma-autoissa on sitten tämmöinen laihdutettu versio C1. Periaatteessa se on siis enintään 8 henkilölle tarkoitettu ajoneuvo, joka painaa yli 3500 kokonaismassalta siis, mutta enintään 7500. Eli 3500 7500 8 matkustajan maksimi, niin se on C1. C1 ja C eivät eroa toisistaan muulla tavoin kuin se, että jos se ylittää tuon 7500 kiloa, niin sitten se on C. Se on siis oikea kuorma-auto. Ei diettiversio. Ja siltä varalta, että se linja-auto sallitaan joskus taksikäytössä, niin linja-auto on taas ajoneuvo, joka on suunniteltu ja valmistettu kuljettamaan kuljettajan lisäksi enemmän kuin se 8 henkilöä. Linja-autoistakin olemassa sitten tämmöinen diettiversio. Jos siellä on enintään 16 matkustajaa ja pituus on enintään 8 metriä, se on D1. Ja nyt huomakkaa, kun siinä on 16 henkilöä ja 8 metriä, niin molemmat ehdot pitää täyttyä. Lakiteksti on sellainen, että jos siellä luetellaan näitä erilaisia vaatimuksia, siellä on ja-sana välissä, niin joka ikinen niistä pitää toteutua. Jos siellä on tai-sana, niin riittää, että yksi niistä toteutuu. Näin niin kuin nyrkkisääntönä. Jos siellä on enemmän kuin 16 henkilöä, vaikka se olisikin vain 7 metriä, niin silloin se on D, eli iso linja-auto. Samaten jos siellä on vaikka siellä olisi 14 matkustajaa, mutta jos pituus on 8,5 metriä, niin se ylittää tuon. Se on silloin D eikä D1. Tämä on niinku tämä lain näkökulmasta tämä juttu. Ja minkä takia tämä laki nyt sitten antaa kuorma-autolla mahdollisuuden toimittaa, sitä en tiedä. En tiedä mitä siellä on päättäjien mielessä liikkunut. Enkä taida uskaltaa edes halutakaan tietää. Mutta jos nyt lähdetään siitä olettamuksesta, että siellä on se järjen valo himmeenä palannut edes muutama sekunnin murto-osa, niin yksi syy voisi olla se, että nyt kun nämä isommat taksit, jotka on tehty, niin nehän tehdään pakettiauton alustalle. Ja jos nyt pakettiautoja katsoo, akseliväliä rupeaa olemaan siis pituutta, siellä on paikkojakin kuitenkin enemmän kuin se 2 tai 3, mitä niin siellä tuppaa se painokin nousemaan. Ja nyt kun puhutaan kokonaismassasta, niin siinä ei ole kyse se, mitä se auto yksinään painaa. Siis oma massa on eri asia.
kokonaismassa on siis täyteen kuormattuna. Ja jos se menee kilonkin yli tuon 3500, niin lain mukaan se on kuorma-auto. Vaikka se näyttäisi kuin pakettiautolta, niin ei auta, jos se on 3501 kiloa, se on kuorma-auto lain mukaan. Ja tämä on nyt varmaan se syy, että on haluttu antaa kuorma-autollekin lupa toimia taksina. Nyt taksiyrittäjä voi itse hakea kaupasta just sellaisen pakettiauton valita ja varustaa se juuri sillä tavalla kuin haluaa. Paino menee ylittäjä, kuljettajilta vaaditaan C1 tai C, todennäköisesti C1 taksikäytössä. Ja hän pystyy sitä hoitamaan, se on hänelle ehkä se parempi kuin B-luokan ajoneuvo. Eli mitään muuta eroa ei B:llä ja C:llä ole muuta kuin, että se paino nyt sattuu ylittämään tuon maagisen 3,5 tonnin kokonaismassana. Ja otetaan muutama esimerkki. Mä olen ottanut hienon kuvan tästä. Mä en tiedä, näkyykö tämä tässä kamerassa. Tuossa on nyt taksikyltti. Mä menen nyt vähän piiloon, mutta ei kai kukaan minua haluakaan nähdä. Tuolla nyt taksikyltti näkyy tuossa kohtaa. Nyt kun tässä on taksikyltti tässä autossa, niin käytännössä tämä on joko B- tai C-luokan ajoneuvo. Tämä on siis joko henkilöauto tai kuorma-auto näin maallikkotermein sanottuna. Mutta jos taksikyltti otetaan pois ja mennään kysymään kenellä tahansa tuolta kadulta, että mikä auto tämä on, niin varmaan kaikki sanoo, että tämä on pakettiautohan se on. Ei niin se on vaan pakettiauto ja sitten on epäilystä. No se on varmaan oikein joo. Mutta jos täällä nyt sitten taksiyrittäjä päättää, että hän mahdollisimman montaa erilaista asiakasryhmää haluaa palvella. Täällä nyt ei näy, mutta täällä lyödään penkkejä. Siellä voi olla, kuinka monta siellä on sitten, kunhan niitä ei ole enempää kuin se 8. Tänne taakse on voitu lyötä, mikä se nyt on se hieno nimitys, onko se nyt pyörätuoli nostin vai hissi vai mikä tänne taakse. Se ei näe normaalisti, kun täällä on ovet kiinni. Se ei näe ulospäin, että onko siellä semmoista vai ei. Mutta jos nyt vaikka tässäkin olisi sellainen, no sattuu olemaan, tiedän, että on kaiketi. No mutta oli tai ei. Sinne varustellaan se auto, sinne lyödään, niin kaikki nämä nostaa sen auton kokonaismassaa. Ei omaa massaa, vaan siis kokonaismassa. Totta kai omaa massakin on se. Mutta se maksimimassa, millä tämä liikkuu, niin se nousee. Se saattaa, no arvostelusta riippuen, niin yksi yrittäjä saattaa olla, että hän saa tämän auton ja se painaa 3400 kiloa, hyvä. Tämä on silloin B-luokan ajoneuvo. Toinen yrittäjä pistää nyt sen pyörätuolinostimen, mikä on, varustelee vähän muutenkin. Auto painaa 3500 jotain kiloa, tämä muuttuu kuorma-autoksi just sillä hetkellä. Ei voi mitään. Jos tuo taksikyltti otetaan pois ja tänne pistetään penkkejä, siellä on 9 matkustajalle tilat, kuljettaja plus 9. Täsmälleen sama auto, pituus ei muutu mihinkään, korkeus ei mikään. Massakin voi olla alle 3,5 tonnia, mutta kun siellä on ne 9 matkustajapenkkiä, tämä on linja-auto siinä vaiheessa. Ei voi mitään. Että tämmöinen erikoisuus täällä laissa nyt sattuu olemaan. En tiedä, jos selvensikö tämä mitään, mutta siis oletan, että moni on saattanut, nyt tämä kuukauden on ollut voimassa, kun mä tätä videota tässä rustailen, saattaa olla, että joku on ollut jo kuorma-auton kyydissä, mutta ei ole vaan tiennyt sitä. Ja niin kuin sanottu, laki ei anna nyt, ainakin täältä mä nyt tänään kävin katsomassa, niin ei puhuta linja-autosta mitään. Jos auto saa taksikyltti katolla, se ei voi olla linja-auto lain määritelmän mukaan. Että näin. Kyse on vaan siitä 3,5 tonnin maagisesta rajasta ja johonkin se raja täytyy vetää ja nyt se on siinä. Uudet pakettiautot, siellä on pituutta ja varustellaan, niin se nyt vaan menee sen yli ja se muuttuu kuorma-autoksi. Kuljettajat vaaditaan tietysti taksipuolen. Siellä on nyt se lupa edelleen kyllä vaadita, että kuljettajalta se lupa vaaditaan, mikä ammattiajolupa se nyt sitten onkin. Mutta häneltä saatetaan vaatia myös se C1 siinä ajokortti. Jos siellä ajokortissa on C, niin eihän siitä sitten ongelmaa tulee, vaikka se painaisi mitä, mutta näin tämä nyt menee.
tällainen pikku infopaläjäys tähän väliin. Voitte käydä itse sieltä Finlexistä katsomassa, siellä on aina ajantasainen lainsäädäntö. Se on tosiaan, kuorma-auto lukee, ei lue linja-autosta mitään. En tiedä selventääkö tämä ketään, mutta kenellekään mikä on kuorma-auto nyt sitten, mutta toivottavasti kuitenkin. Eli ei tule rekkaa sinne pihaan, eikä täysperää, eikä mitään muutakaan Scanian S-sarjaa V8 700 hevosvoimakoneella. Ei tule, voin olla melko varma siitä. Jos nyt joku yrittäjä haluaa tämmöisen jäynän tehdä, niin mä tulisin mielelläni kyllä mukaan katsomaan, että kun se asiakas kiipee sinne Scanian tai Actrosin tai mikä sitten onkin hytti, että millainen se mahtaa käytännössä toimia. Taksikyyttihän nyt ei kai vaadittu muistaakseni, että sekin puuttuu, eikä siellä ole taksamittariakaan vissiin ole pakkolla. Mutta tällainen video tähän hetkeen hikoiluttaakin, niin törkeästi ei joku 33 astetta lämmintä kämpässä. Mutta siitä huolimatta, nyt taitaa olla semmonen hetki, että mä menen kahville. Vieläköhän mulla oli pullaa tuolla kaapissa.